Oppitunti 1, Dairy Delights. Kun menen ruokaostoksille, tarkistan aina meijeriosaston. Sieltä löydät niin monia herkullisia tuotteita, kuten juustoa ja voita, eikö niin? Kyllä. Ja jogurtti on toinen perusruoka, jota etsin aina, se on niin monipuolinen ja maukas. Olen samaa mieltä. Jogurttia voi nauttia sellaisenaan, hedelmien kanssa tai jopa smoothieissa. Lisäksi on niin monia makuja, joista valita, siihen on vaikea kyllästyä. Täsmälleen. Ja juusto voi nostaa mitä tahansa ruokaa, oli se sitten salaattia tai pastaa. Se on totta. Rakastan kokeilla erilaisia juustoja eri alueelta. Se on kuin pieni kulinaarinen seikkailu ruokakaupassa. Kyllä. Ja voi on välttämätöntä leivonnassa, mikä tekee kaikesta niin täyteläistä ja maukasta. Oppitunti 2, vauvan askeleet. Vauvojen kävelemisen ja puhumisen näkeminen on niin kiehtova prosessi, vai mitä? Se todella on. Jokainen pieni askel, jonka he ottavat, on heille valtava virstanpylväs. Ja jännitys heidän kasvoillaan, kun he vihdoin onnistuvat seisomaan, on korvaamatonta. Kyllä. Tuntuu kuin he olisivat valloittaneet maailman sillä hetkellä. Muistan tätini vaihtaneen vauvan vaipan ja rohkaiseneen häntä ottamaan ensimmäiset askeleet. Se on niin tärkeä osa heidän kehitystään. He tarvitsevat kaiken tuen, jonka he voivat saada. Täsmälleen. On uskomatonta nähdä muutosta ryömimisestä kävelyyn. Ja kun he alkavat puhua, se avaa kokonaan uuden viestintämaailman. Kyllä, nuo ensimmäiset sanat ovat aina niin suloisia ja mieleenpainuvia. Oppitunti 3, lukuasetukset. Tiedätkö, olen huomannut, että jotkut ihmiset lukevat mieluummin hyvää kirjaa tai sanomalehteä television katselun sijaan. Se on mielenkiintoista. Ymmärrän miksi, lukeminen voi olla niin rauhallinen ja rikastuttava kokemus. Täysin. Hyvässä tarinassa eksymisessä on jotain erityistä. Ja sanomalehdet voivat pitää sinut ajan tasalla ajankohtaisista tapahtumista tavalla, joka tuntuu henkilökohtaisemmalta kuin televisio. Oikein. Lisäksi lukeminen antaa sinun aktivoida mielikuvituksesi, mikä on upea pakopaikka. Kyllä. Se on kuin astuisi eri maailmaan jokaisella käännetyllä sivulla. Pidän siitä, että kirjat voivat opettaa meille uusia asioita ja laajentaa näkökulmiamme. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka yksinkertainen tarina voi herättää niin monia ajatuksia ja keskusteluja. Ja lukemastamme keskusteleminen muiden kanssa voi johtaa syvään ja merkitykselliseen vaihtoon. Oppitunti 4, aktiivinen kuuntelu. Olen miettinyt paljon, kuinka tärkeää on aktiivisesti kuunnella ja ymmärtää toisen osapuolen tarpeita. Se on niin arvokas taito. Se todella auttaa luomaan vahvoja suhteita, eikö niin? Kyllä. Kun todella kuuntelet, se osoittaa, että kunnioitat ja arvostat toisen henkilön sanoja. Täysin. Se luo turvallisen tilan avoimelle kommunikaatiolle ja luottamukselle. Valmistelulla on myös tärkeä rooli tehokkaassa viestinnässä. Varmasti. Tietäminen, mistä haluat keskustella, voi johtaa tuottavampiin keskusteluihin. Kyllä, ja se auttaa myös ennakoimaan toisen henkilön huolenaiheita tai kysymyksiä. Se on totta.
Valmistautuminen voi saada sinut tuntemaan olosi itsevarmemmaksi keskustelussa. Ja kun molemmat osapuolet ovat sitoutuneita, se johtaa mielekkäämpään vuoropuheluun. Oppitunti 5. Tulevaisuuden suunnitelmat. En ole vielä suunnitellut seuraavaa matkaani, mutta aion ehdottomasti mennä pian. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä kohteita? Harkitsen muutamaa paikkaa, mutta punnitsen silti vaihtoehtojani. Se on hieno lähestymistapa. Tutkiminen voi auttaa sinua löytämään täydellisen paikan seikkailullesi. Kyllä. Rakastan uusiin paikkoihin tutustumista ja erilaisten kulttuurien kokemista. Täysin. On niin palkitsevaa kokemus astua pois mukavuusalueeltasi. Ja on aina hauskaa luoda uusia muistoja matkoilla. Ehdottomasti. Lisäksi se antaa sinulle jotain, mitä odottaa. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen viimeistelemään suunnitelmani ja aloittamaan seuraavan matkani. Oppitunti 6. Taiteelliset ilmaisut. Ajattelin vain, kuinka palkitsevaa on luoda taidetta. Entä sinä? Rakastan vesivärejä. Ne luovat niin kauniita, pehmeitä tehosteita paperille. Kyllä. Akvarellit voivat tuottaa erilaisia tunteita värin ja tekniikan avulla. Täsmälleen. On kuin jokaisella siveltimenvedolla olisi oma tarinansa kerrottavana. Minusta on kiehtovaa, kuinka vesi voi muuttaa tapaa, jolla värit sulautuvat yhteen. Minä myös. On melkein taianomaista nähdä, kuinka odottamattomat tulokset voivat osoittautua kauniiksi. Ja maalaus voi olla terapeuttista, mikä mahdollistaa ilmaisun ja rentoutumisen. Täysin. Se on loistava tapa rentoutua ja hyödyntää luovuuttasi. Pidän siitä, kuinka taide tuo ihmiset yhteen ja voi herättää merkityksellisiä keskusteluja. Oppitunti 7. Viikonlopun hauskaa. Hei. Ajattelin tehdä jotain hauskaa tänä viikonloppuna. Ideoita. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Mitäpä jos tutustuisit uuteen vaellusreittiin? Se on upea idea. Luonnossa oleminen voi olla niin virkistävää ja virkistävää. Ehdottomasti. Lisäksi se on loistava tapa nauttia liikunnasta ja hyvästä seurasta. Rakastan löytää uusia polkuja ja nauttia kauniista maisemista matkan varrella. Kyllä. On aina ilo hengittää raitista ilmaa ja ihailla nähtävyyksiä. Ja jos pakkaamme piknikille, siitä voi tulla ihana ulkoilupäivä. Se olisi täydellinen. Piknik luonnossa kuulostaa ihanalta. Tehdään siitä. En malta odottaa viikonloppua, joka on täynnä seikkailua ja hauskaa. Oppitunti 8. Maksut ja aamiainen. Tarkistin juuri laskun, ja näyttää siltä, että vierailustamme tulee joitain lisäkuluja, joita en odottanut. Ai oikeesti. Millaisista maksuista tässä puhutaan? Näyttää siltä, että he lisäsivät maksun huonepalvelusta ja minibaarista, jonka luulin sisältyvän hintaan. Se on turhauttavaa. Mainitsitko sen sisäänkirjautumisen yhteydessä? Luulin, että he sanoivat, että aamiainen oli ilmainen. Täsmälleen. Ja nyt he sanovat, että aamiainen on lisämaksu, ellemme käytä tiettyä kuponkia. Vau, se on ovelaa. Mitä meidän pitäisi mielestäsi tehdä asialle?
Minusta meidän pitäisi ehdottomasti keskustella vastaanoton kanssa ennen lähtöä. Käytän luottokorttiani kattamaan kaiken, mitä emme pysty ratkaisemaan. Hyvä idea. On tärkeää selvittää nämä syytteet, jotta emme jää epäselväksi. Ehdottomasti ansaitsemme tietää tarkalleen, mistä maksamme. Oppitunti 9. A-pommikeskustelu. Oletko koskaan ajatellut, kuinka paljon rahaa käytettiin atomipommin kehittämiseen? Ehdottomasti se oli hämmästyttävää, varsinkin kun ottaa huomioon sen luomiseen omistetut resurssit. Jotkut väittävät, että se oli välttämätöntä sodan lopettamiseksi, kun taas toiset uskovat sen olevan moraalinen epäonnistuminen. Se on monimutkainen ongelma, eikö? Monet ihmiset ajattelevat, että päämäärä oikeuttaa keinot, kun taas toiset ovat eri mieltä. On mielenkiintoista, kuinka jotkut sanovat, että halu käyttää sitä johtui pelon ja voiman sekoituksesta. Tuo valtadynamiikka olikin tuolloin ratkaisevan tärkeää historiassa, sillä se muovaili kansainvälisiä suhteita vuosikymmeniä. Etkö usko, että tällaisen aseen vaikutukset tuntuvat edelleen? Ehdottomasti se on muistutus teknologisen kehityksen mukanaan tuomasta vastuusta. Se herättää kysymyksen tieteen edistyksen eettisyydestä, jota meidän tulee aina harkita. Oppitunti 10. Toivon muokkaus. Miten voimme mielestäsi muuttaa toivosta jotain merkityksellistä kärsivällisyyden ja kiitollisen sydämen avulla? Uskon, että se alkaa pienistä teoista, jotka inspiroivat muita ja luovat positiivisen vaikutuksen. Tuossa on järkeä. Kun toimimme ystävällisesti, vaikutamme ympärillämme oleviin tekemään samoin. Aivan, ja positiivisen näkemyksen ylläpitäminen voi todella muuttaa päivittäisiä kokemuksiamme. Kyse on ilon löytämisestä pienistä asioista ja sen ilon jakamisesta, eikö niin? Kyllä, ja aidosti kiitollisuus siitä, mitä meillä on, voi vahvistaa onnellisuuttamme. Huomaan, että kiitollisuus johtaa usein myös syvempään yhteyteen muiden kanssa. Ehdottomasti, kun ilmaisemme arvostusta, vaalimme suhteitamme ja rakennamme tukevan yhteisön. Joten kuinka voimme harjoittaa kiitollisuutta aktiivisesti joka päivä? Oppitunti 11. Etiketin merkitys. Tiedätkö, monet ihmiset uskovat nykyään, että hyvät tavat eivät ole niin tärkeitä kuin ennen. Se on totta, mutta mielestäni etiketin tarkoitus on auttaa ihmisiä tuntemaan olonsa mukavaksi ja arvostetuksi. Aivan, se luo ilmapiirin, jossa jokainen tuntee olevansa arvostettu ja kuultu. Ihmettelen, ymmärtävätkö ihmiset, että hyvät tavat voivat todella parantaa heidän sosiaalista vuorovaikutustaan. He aliarvioivat usein, kuinka yksinkertainen kiitos tai ole hyvä voi saada aikaan suuren eron. Ja se voi auttaa lievittämään jännitteitä vaikeissa tilanteissa tehden keskusteluista miellyttävämpiä. Kyllä. Kyse on yhteisöllisyyden ja ymmärryksen edistämisestä keskuudessamme. Hyvä etiketti voi murtaa esteitä ja rakentaa siltoja, eikö niin? Ehdottomasti se on olennainen osa tehokasta viestintää missä tahansa kulttuurissa. Oppitunti 12. Nähtävyydet. Aiotteko käydä jossain matkailukohteessa matkasi aikana? Ehdottomasti. Haluan nähdä Eiffeltornin, se on niin ikoninen maamerkki. Se on loistava valinta. Näkymän ylhäältä täytyy olla henkeä salpaava. Olen kuullut, että se on vielä kauniimpi yöllä, kun kaikki on valaistu. Kyllä,
Nuo tuikkivat valot luovat maagisen tunnelman, se on pakko nähdä. Mitä muita paikkoja listallasi on? Haluaisin tutustua Louvreen, erityisesti Mona Lisaan. Oi, se on kiehtovaa. Siellä oleva taide on maailmanlaajuisesti tunnettua. On hämmästyttävää, kuinka paljon historiaa on näiden seinien sisällä. Oppitunti 13. Päätösten teko. Odotan innolla matkaamme. Oletko miettinyt, mitä haluat tehdä? Minulla on muutama idea, mutta päätöksenteko voi joskus olla haastavaa. Se on totta, haluamme ottaa kaiken irti yhteisestä ajastamme. Mielestäni on tärkeää tasapainottaa hauskaa toimintaa myös rentoutumisen kanssa. Täysin. Seikkailun ja seisonta-ajan yhdistelmä on välttämätöntä täydelliselle lomalle. Eli mihin päin kalistut? Ajattelen ulkoilmaseikkailuja, ehkä vaellusta tai paikallisiin markkinoihin tutustumista. Se kuulostaa jännittävältä. Tykkään uppoutua paikalliseen kulttuuriin. Minä myös. Se antaa meille mahdollisuuden yhdistää paikkaan syvemmällä tasolla. Oppitunti 14. Aamiaissuunnitelmat. Mihin aikaan hotellissa tarjoillaan aamiainen? Aamiainen tarjoillaan kello 7.00–10.00, mikä antaa meille hyvän ikkunan. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan heidän tarjoamiaan paikallisia ruokia. Kyllä, paikallisen keittiön maistelu on yksi suosikkiosistani matkustaessani. Toivottavasti heillä on tuoreita leivonnaisia. Olen kuullut, että ranskalaiset leivonnaiset ovat kuolevaisia. He ovat. Mikään ei ole verrattavissa lämpimään croissanttiin aamulla. Täsmälleen. Se on ihana tapa aloittaa päivä. Ja rauhallinen aamiainen antaa meille mahdollisuuden suunnitella päivää eteenpäin. Oikein. Se antaa positiivisen sävyn tuleville seikkailuille. Oppitunti 15. Talvihuvi. Oletko koskaan rakentanut lumiukkoa talvella? Minulla on. Se on niin iloista toimintaa, varsinkin ystävien kanssa. Rakennan joskus myös lumilinnoituksen, se lisää hauskuutta lumeen. Se kuulostaa mahtavalta. Lumipallosota on aina räjähdys jälkeenpäin. Aivan, meillä oli eeppisiä lumipallotaisteluja. Nämä ovat joitain suosikki-talvimuistoistani. On uskomatonta, kuinka lumi voi muuttaa tavallisen päivän seikkailuksi. Ja se on loistava tapa nauttia ulkoilusta ja pysyä aktiivisena kylminä kuukausina. Kyllä, talvella on viehätyksensä, varsinkin kaikkien hauskojen aktiviteettien kanssa, joita voimme tehdä. Oppitunti 16. Onnistuneet matkat. Sanoisin, että matka oli onnistunut pienistä kohtaamistamme haasteista huolimatta, eikö niin? Täysin. Nämä haasteet tekevät usein parhaita tarinoita myöhemmin. Aivan, sillä on merkitystä, kuinka käsittelemme niitä. Se opettaa meille joustavuutta ja sopeutumiskykyä, jotka ovat arvokkaita elämäntaitoja. Ja jokainen kokemus lisää matkaamme, eikö niin? Kyllä, se muokkaa meitä tavoilla, joita emme ehkä edes tajua tällä hetkellä. Rakastan katsoa taaksepäin ja pohtia, mitä opimme noista hetkistä. Minä myös. Se tekee muistoista vielä erikoisempia.
Joten mikä on seuraava seikkailumme? Oppitunti 17. Historialliset kaupungit. Tiesitkö, että Alankomaiden uudisasukkaat perustivat tämän kaupungin 1600-luvulla? Todella. Se on kiehtovaa. Rakastan oppia vierailemiemme paikkojen historiasta. Kyllä, nuo varhaiset uudisasukkaat nimesivät kaupunkinsa New Amsterdamiksi, josta tuli lopulta New York. On hämmästyttävää, kuinka nimet ja paikat kehittyvät ajan myötä. Se saa sinut arvostamaan heidän historiaansa entistä enemmän. Täysin. Vanhoilla kaduilla kävellessä voit melkein tuntea menneisyyden tarinat. Voin kuvitella. Luuletko, että jokin alkuperäisistä rakennuksista on vielä olemassa? Kyllä, osa niistä on säilynyt historiallisina kohteina, ja ne tarjoavat retkiä, jotka korostavat niiden merkitystä. Se kuulostaa uskomattomalta. Haluaisin nähdä, kuinka ihmiset elivät tuolloin ja millaista heidän arkielämänsä oli. Varmasti. On mielenkiintoista pohtia, kuinka erilaista elämä oli nykypäivään verrattuna. Oppitunti 18. Historiallinen uskollisuus. Tiesitkö, että akadialaisten piti kerran vannoa uskollisuusvala Englannin kuninkaalle Georgelle? Todella. Se on aika mielenkiintoista. Ihmettelen, mikä sai heidät tekemään niin näin myrskyisenä aikana. Tilanne oli monimutkainen, varsinkin kun monet akadilaiset olivat alun perin ranskalaisia uudisasukkaita. Tuossa on järkeä. Heidän on täytynyt tuntea olevansa kahden voimakkaan kansan välissä, mikä olisi ollut haastavaa. Täsmälleen. Philips pystyi neuvottelemaan tästä vuonna 1729 ja turvasi ranskankielisen väestön uskollisuuden. On kiehtovaa, kuinka tällaiset päätökset muovasivat näiden yhteisöjen tulevaisuutta. Miten luulet heidän suhtautuvan asiaan? Uskon, että siellä oli sekoitus pelkoa ja toivoa, kun he halusivat varmistaa selveytymisensä muuttuvassa poliittisessa maisemassa. Se on totta. Heidän uskollisuutensa on täytynyt koeteltu ajan mittaan, erityisesti alueen muuttuvien uskollisuuden vuoksi. Kyllä, ja on hämmästyttävää, kuinka historia usein pakottaa ihmiset tekemään vaikeita valintoja perheensä vuoksi. Oppitunti 19. Baking Bliss. Oletko kokeillut leivän leipomista kotona? Kyllä, ja minun on sanottava, että kotitekoisen leivän tekemisessä tyhjästä on jotain uskomattoman tyydyttävää. Olen täysin samaa mieltä. Keittiön täyttävän tuoreen leivän tuoksu on jotain, jota ei voi voittaa. Täsmälleen. Se on kuin lämmin halaus aisteillesi. Millaisen leivän leipomisesta nautit eniten? Rakastan todella hapantaikinan tekemistä, pitkä käymisprosessi antaa sille ainutlaatuisen maun. Sourdough on fantastinen. Yleensä syön klassista valkoista leipää, se on yksinkertaista, mutta silti niin lohdullista. Oletko koskaan yrittänyt lisätä leipääsi yrttejä tai valkosipulia? Se nostaa makua niin paljon. Voi kyllä. Tein kerran rosmariini- ja valkosipulileipää, ja se oli hitti isännöimissäni illallisissa. Se kuulostaa herkulliselta. Haluaisitko joskus leipoa yhdessä? Oppitunti 20. Auton valinta. Tarkistin juuri varastoamme, ja näyttää siltä, että meillä on muutama auto jäljellä. Mitä kokoa ja tyyppiä haluaisit harkita? Tarvitsen todella pienen auton, jota on helppo ohjata, varsinkin kaupungissa. Jotain kompaktia olisi täydellinen.
Se kuulostaa hienolta. Meillä on pari kompaktia mallia saatavilla. Pidätkö enemmän viistoperästä vai sedanista? Luulen, että viistoperä olisi kätevämpi pysäköinnissä, ja siihen on helpompi ladata elintarvikkeita ja muuta tavaraa. Täysin. Viistoperät ovat varsin monipuolisia. Haluatko katsoa sen tarjoamia ominaisuuksia, kuten polttoainetehokkuutta ja teknisiä vaihtoehtoja? Kyllä, haluaisin tietää enemmän polttoainetehokkuudesta, se on minulle tärkeä tekijä. Tämä malli saa noin 35 mailia gallonaa kohden, mikä on melko vaikuttava kaupunkiajossa. Luuletko, että se toimisi tarpeisiisi? Ehdottomasti. Se säästäisi minut bensakulussa. Entä turvaominaisuudet? Siinä on kehittyneet turvaominaisuudet, kuten kaistaavustin ja automaattinen hätäjarrutus. Niistä voisi olla todella apua. Oppitunti 20. Riskialtista liiketoimintaa. Olen miettinyt paljon mahdollisia riskejä, joita kohtaamme projektissamme. On erittäin tärkeää, että analysoimme jokaisen huolellisesti, jotta vältytään yllätyksiltä. Riskien hallinta on ehdottomasti välttämätöntä. Jos emme tunnista näitä riskejä ajoissa, voimme kohdata merkittäviä takaiskuja. Totta, ja jotkut riskit saattavat aluksi tuntua vähäisiltä, mutta ne voivat kärjistyä suuriksi ongelmiksi, jos emme ole valmiita. Täsmälleen. Jos esimerkiksi jätämme huomiotta taloudelliset riskit, se voi vaarantaa koko budjettimme. Entä operatiiviset riskit? Ne voivat hiipiä meille, jos meillä ei ole vankkaa suunnitelmaa. Kyllä, varasuunnitelmat ovat avainasemassa. Se on kuin turvaverkko, joka saa meidät kiinni, jos jokin menee pieleen. Puhumattakaan siitä, oletko miettinyt, kuinka voimme tehokkaasti viestiä näistä riskeistä tiimille? Minulla on. Meidän pitäisi järjestää kokous, jossa voimme keskustella tuloksistamme ja kerätä palautetta kaikilta osapuolilta. Se on hieno idea. Ottamalla kaikkien näkökulman, voimme jalostaa lähestymistapaamme ja vahvistaa sitä. Oppitunti 22. Amsterdamin seikkailut. Olen todella innoissani mahdollisesta välimatkasta Amsterdamissa. Kuulostaa hauskalta tilaisuudelta tutustua kaupunkiin. Olen täysin samaa mieltä. Kuinka pitkä aika meillä on välilaskussa? Uskon, että se on noin 6 tuntia, minkä pitäisi antaa meille tarpeeksi aikaa nähdä joitain nähtävyyksiä. Se on täydellinen. Olen kuullut, että kanavat ovat kauniita, ja voisimme jopa napata paikallisia välipaloja ollessamme siellä. Välipaloista puheen ollen, kuinka paljon lippu maksaa koko matkalle? Luulen, että se on noin $1,000, mutta välilaskulla se voi olla jokaisen pennin arvoinen. Täysin. Amsterdamin tutustuminen olisi ainutlaatuinen kokemus, etenkin sen eloisan kulttuurin ja historian vuoksi. Lisäksi voimme nauttia pienestä seikkailusta ennen kuin pääsemme lopulliseen määränpäähämme. Se on kuin 2 matkaa yhdessä. Kannatan matkakokemustemme maksimoimista. Oppitunti 23. Elokuva Melankolia. Joskus katson surullisia elokuvia, jotka saavat minut todella itkemään. Se voi olla melko katarsista, eikö niin? Ymmärrän sen, mutta en henkilökohtaisesti pidä surusta. Minun on vaikea päästä eroon näistä tunteista jälkeenpäin. Se on järkevä pointti. On mielenkiintoista, miten eri ihmiset reagoivat elokuviin. Jotkut iloitsevat surusta, kun taas toiset pitävät kevyemmistä tarinoista.
Täsmälleen. Pidän usein komedioista tai hyvän olon elokuvista, koska ne nostavat mielialaa ja saavat minut hymyilemään. Ymmärrän sen. Mutta onko sinun mielestäsi tärkeää kokea erilaisia tunteita elokuvien kautta? Ehdottomasti. Se auttaa meitä saamaan yhteyden omiin tunteisiimme, mutta pidän silti mieluummin positiivisena, kun voin. Kunnioitan sitä. Kyse on henkilökohtaisista mieltymyksistä ja siitä, mikä resonoi meille. Varmasti. Jos aion sijoittaa aikaa elokuvaan, haluan tuntea oloni hyväksi sen jälkeen, en surun painavana. Siinä on täysin järkeä. Loppujen lopuksi elokuvien on tarkoitus viihdyttää meitä ja antaa meille mahdollisuus paeta todellisuutta hetkeksi. Oppitunti 24. Kaupunkitutkimukset. Olen miettinyt tulevaa matkaamme, ja kaupunkiin tutustuminen kuulostaa fantastiselta suunnitelmalta. Olen niin mukana siinä. Mitä erityisiä paikkoja sinulla on mielessä? Haluaisin tutustua paikallisiin markkinoihin ja nähdä, mitä ainutlaatuisia ruokia heillä on tarjota. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Nautin aina paikallisten herkkujen maistelusta matkoillani. Minä myös. Se on yksi parhaista tavoista uppoutua kulttuuriin. Täysin. Lisäksi voimme ottaa paljon kuvia muistaaksemme seikkailumme. Kyllä. Näiden hetkien vangitseminen on niin erityistä. Pitäisikö meidän mielestäsi suunnitella matkareitti? Ehkä vain karkea käsitys siitä, mitä haluamme nähdä. Se antaa meille hieman joustavuutta tutkia spontaanisti. Se on hyvä tasapaino. Pidän ajatuksesta, että siinä on rakennetta, mutta silti tilaa yllätyksille. Oppitunti 25. Kulinaariset matkat. Oletko koskaan kokeillut valmistaa kansainvälisiä reseptejä kotona? Se voi olla niin hauska kokemus. Kyllä, minulla on. Se on kuin tuoisin keittiööni pienen palan maailmaa. Entä sinä? Rakastan sitä. Äskettäin yritin tehdä taikarria, ja se onnistui yllättävän hyvin. Se kuulostaa herkulliselta. Olen aina halunnut kokeilla käsiäni kotitekoisen sushin valmistamisessa. Sushi on loistava valinta. Se näyttää haastavalta, mutta palkitsevalta, kun saat sen oikein. Täsmälleen. Lisäksi se on hauskaa tekemistä ystävien kanssa. Voisimme järjestää sushin valmistusillan. Se olisi mahtavaa. Voisimme oppia yhdessä ja nauttia luomuksistamme sen jälkeen. Varmasti. Se on loistava tapa yhdistää ja jakaa kulttuurikokemuksia ruoan kautta. Rakastan sitä, kuinka ruoanlaitto voi yhdistää meidät erilaisiin kulttuureihin. Se tekee ruoasta vielä erikoisemman. Oppitunti 26. Review-huntin. Kun suunnittelen matkaa, luen aina arvosteluja löytääkseni parhaat tarjoukset. Se todella auttaa rajaamaan vaihtoehtojani. Se on fiksu lähestymistapa. Teen samoin, varsinkin kun on kyse majoituksesta ja ravintoloista. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että teen oikeita valintoja ennen kuin käytän rahojani. Lisäksi paikalliset oivallukset voivat vaikuttaa kokemukseemme valtavasti. Varmasti. Ja tutkin myös joitain paikallisia nähtävyyksiä, joilla on hyviä arvosteluja. Kyllä. Kyse on aikamme maksimoinnista ja siitä, että saamme vierailustamme kaiken irti.
Rakastan löytää piilotettuja helmiä, joita ei ole tyypillisissä turistioppaissa. Minä myös. Se tekee matkasta autenttisemman ja ikimuistoisemman. Täysin. Tehdään arvostelujen perusteella luettelo paikoista, joihin haluamme tutustua. Oppitunti 27. Puutarhan hoitotavoitteet. Olen harkinnut puutarhan perustamista pihalleni, mutta en ole varma kuinka suuri sen pitäisi olla. Päätöksen tekeminen voi olla ylivoimaista, mutta pienestä aloittaminen saattaa olla paras lähestymistapa. Olen samaa mieltä. Ehkä vain muutama kasvi, jotta pääset käsiksi siihen ennen laajentamista. Täsmälleen. Se on paremmin hallittavissa, ja sen avulla voimme oppia edetessämme. Millaisista kasveista meidän pitäisi mielestäsi aloittaa? Suosittelen yrttejä. Niitä on helppo kasvattaa ja niitä voidaan käyttää ruoanlaitossa. Hieno idea. Lisäksi tuoreet yrtit lisäävät ruokiin niin paljon makua. Täysin. Ja voisimme jopa kokeilla vihanneksia myöhemmin. Kuulostaa hauskalta projektilta. Voin jo kuvitella kauniin pienen puutarhan. Oppitunti 28. Työmatkan jännitys. Kyllä, matkustan ensi kuussa Pariisiin yrityskonferenssiin ja olen siitä melko innoissani. Se kuulostaa fantastiselta. Pariisi on niin eloisa kaupunki, jossa on niin paljon tarjottavaa. Tiedän. Odotan innolla konferenssia, mutta toivon myös tutustuvani kaupunkiin hieman. Sinun pitäisi ehdottomasti. Mitkä nähtävyydet kiinnostavat sinua eniten? Haluaisin käydä Eiffeltornissa ja ehkä kävellä Seinäjokea pitkin. Molemmat loistavia valintoja. Näkymät Eiffeltornista ovat henkeä salpaavat. Ja Seine on täydellinen rentouttavalle kävelylle kiireisen konferenssipäivän jälkeen. Täsmälleen. Voit nauttia ilmapiiristä ja nauttia myös paikallista ruokaa. Kyllä. Varaan siihen ehdottomasti aikaa. Onko suosituksia pakollisista ruuista? Oppitunti 29. Kansainvälinen keittiö. Pidän sen mielessäni. Mitä muita kansainvälisiä ruokia suosittelet kokeilemaan matkoillasi? Niitä on niin monia. Sinun pitäisi ehdottomasti kokeilla aitoa italialaista pastaa, se on pelin vaihtaja. Se kuulostaa herkulliselta. Olen kuullut, että kotitekoinen pasta on täysin erilainen kokemus. Täysin. Äläkä unohda intialaista karria, maut ovat uskomattomia. Rakastan karria. He ovat niin rikkaita ja lohduttavia. Entä jälkiruuat? Voi, sinun täytyy kokeilla ranskalaisia makaroneja, ne ovat kevyitä ja täynnä makua. Olen aina halunnut maistaa yhden. Vaikuttaa niin ihanalta herkutelta. Luota minuun, he ovat sen arvoisia. Jokaisella alueella on omat erikoisuutensa tutkittavaksi. Olen innoissani, kun ajattelen kaikkea minua odottavaa herkullista ruokaa. Oppitunti 30. Työelämän harmonia. Olen miettinyt paljon sitä, mikä tekee työstä todella tyydyttävää, ja uskon, että kyse on täydellisen tasapainon löytämisestä työn ja henkilökohtaisen elämän välillä. Ehdottomasti, ja mielestäni kasvumahdollisuuksilla on myös merkittävä rooli tässä yhtälössä, etkö ole samaa mieltä? Kyllä, kun työ mahdollistaa henkilökohtaisen kehityksen ja varmistaa, että minulla on aikaa itselleni, se tuntuu palkitsevalta.
Se on kuin löytäisi roolin, joka ei vain haasta sinua, vaan myös kunnioittaa aikaasi työn ulkopuolella. Täsmälleen. Olen nähnyt ihmisten menestyvän ympäristöissä, joissa he voivat kasvaa uhraamatta henkilökohtaista elämäänsä. Ja on virkistävää nähdä yrityksiä, jotka asettavat etusijalle työntekijöiden hyvinvoinnin uralla etenemisen ohella. Oikein. On valtava ero, kun tunnet olevasi arvostettu kokonaisena ihmisenä, ei vain työntekijänä. Kyse on työkulttuurin luomisesta, joka tukee sekä ammatillista että henkilökohtaista kasvua. Täysin. Tämä tasapaino on välttämätöntä pitkän aikavälin työtyytyväisyydelle ja yleiselle onnellisuudelle.